vedettä siinä vaiheessa, muuten se lähtee toiseen suuntaan se homma ja se on epäoikeudenmukainen. Hyvät ystävät, Matti Koivisto, Jouni Pakarinen, Kimminkin vastaan Helsinki. Tässä he miehet ovat vahvoja ja uroita. 1, 2, pedä! Ai, siis on! Oi, se oli näin. Maailmanmestari veti sen sitkeä. Tiukassa se oli, ei se ollut helppoa. Se ei ollut todellakaan helppoa. Matti Koivisto lähti tästä jatkoon.